otetaanpa vähän miltä tämä kevät täällä päin näyttää. Se on sellainen 10 astetta lämmintä ja lumeet on aika lailla tästä mun penkaltaan lähtenyt ja joki näyttää sitten olevan tuossa mallissa, että jäitten lähtyä ootellessa ja sitten taas sitä jännittäessä, että kummonen tuluva tulee. Tietysti niin vähän jännä, kun aika lailla lumeet sulanut ja jäät on silti tuossa, mutta saanut nähdä sitten sulaako ne mukaan paikolleensa vai tuskin. Mutta se, että sitten kun ne lähtee, niin minkälaisen padon ne tekee tuohon, että tuossahan se on tuolla kauempana tekee. Tuolla paikkeella sen padon alku on yleensä, että nyt siellä näkyy nuo sahausjäljet, kun ne sahas tuon, että jos se vähentäisi patoutumista sitten, se jää nähtäväksi, että on näitä jänniä aikoja tässä aina joen varressa, että tuo jäitten lähtö, että tuleeko sitä vettä ja kuinka paljon, kun viime vuonna oli tuo talli semmonen maa-uimala, että se oli melkeinpä etuovia myöten vasti veessä, niin silloinhan mä tuossa kesällä tähän tätä penkkaa nostin, että siinä nyt pitäisi on niin moista veden estintä olla, että ainoahan on tietysti tuolla laitaa, missä näkyy tuo maanökkönen tuossa, niin siinä on semmonen paikka, missä se sitten on matalemmalla tuo reuna vielä, että siihen ei ollut materiaalia vielä irti, niin sitä ei saanut levitettyä, mutta tänä kesänä tuossa etupihalla on semmoista hommaa, että sieltä maata tulee, niin täytellä tuo loppuun. Mutta semmonen on vähän tämä kevättilanne. Jätetään pahaa kukia. Tää on tämä savi semmoista värkkiä. Mistähän mä pääsisin tuskin jo enää. No ihan saapa nähdä, olisiko kesto hankia. Aamusella kun tässä pyörähin, niin ei juossu vielä vesi oikeastaan ollenkaan, mutta nyt näyttää puroa menevään ja tuonne se keräävyy kärryjen väliin, siellä on salaojaa putki sitten, niin menee tuonne joelle päin tuo vesi. Hyvin ne sulas nuo putket, ei niissä ollut. Kyllä se tuosta on jo niitä pitkin kyllä vesi poistunut, ettei ole ollut ongelmata. Niin. Ei kai siinä. Katsotaan, jos satu olleen maisemissa, kun jäät lähtee, niin otetaan kuvaa siitä. Tämmöinen on tämä hetkinen tilanne. Tää lähtien jatkahan tuonne projekteja.